No niin, istutaan gyrokopterissa. En väitä, että näistä tiedän yhtään mitään, mutta mitä on kuullut ja lukenut, suorituskyky rupeaa olemaan ihan käsittämättömällä tasolla. Ohjaamo on tämmöiselle 183 senttiselle, tuntuu jopa isolta, erittäin miellyttävä tilaa kypärälle. Vaikea kuvitella, miksi tää ei olisi mukava laite lentää. Tää kyseinen yksilö on Hollannin rannikkovartioston väreissä ja se ei ole sattumaa. Tehtaan kanssa on yhteistyöprojekti, jossa tutkitaan, miten hyvin tämmöinen toimii ihan rannikkovartioston käyttöön. Mielenkiintoista, käydään nähdä, mitä tässä tulee. Joka tapauksessa hienosti viimeistelty, todella mukava. Just kuultiin, että ensimmäinen tämmöinen on tuotu Suomeen. Myytiin suoraan tehtaalta jonnekin Etelä-Suomeen. Tehtaan edustaja lupasi ottaa selville, missä se on. Ja toivottavasti saadaan Aviatorin testilento tämmöisestä. Olisi kyllä todella mielenkiintoista. Ja ihan täytyy myöntää, että henkilökohtaisesti olisi kiva päästä koittamaan. Todella mielenkiintoista laittaa.